Ja nyt siis kokeillaan, että toimiiko se levy ja miten se toimii ja miltä se kuulostaa se self-kontrolli sitten. Eli katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Saatiin taas sähköjohdot kaiveltua esille, niin päästään käsiksi tähän soittimeen. Me ei nyt kyllä varmaan näytä kuvassa millään tavalla, mutta taas toi tuolta nyt esille näin ikään jo. Tuonne. Se pitäisi olla tämä ensimmäinen kappale tässä. Ainakin jotain ääntä kuuluu täältä. Kuinka suurella meillä on tämä soittopeli täällä. Näiden vanhojen levyjen kanssa on vähän aina se, että kuinka paljon se on heitelty ja pyöritelty, niin sitten kuinka paljon naarmuja. Toivotaan parasta. No ei se nyt ihan samanlainen ole, kyllä. Kyllä vaan, että sellainen kappale. Ja sitten tässä meillä on tämä Pockard Companyn levy. Katsotaan, missä täällä on tämä Princess ja koitetaan saada se jotenkin soimaan. Ainoa ongelma tässä on nyt se, että kun mulla ei ole sitä, millä pyyhkisi näitä levyjä, niin tuo pölyn poistaminen ei oikein onnistu. Se pitäisi olla niin kuin kolmas kappale tässä levyssä. Osutaanko ne kohille? Ei osuttu. Nyt. Tätä levyä ei oltu kyllä kuunneltu varmaan kuin kertaalleen läpi, koska tässä ei ole mitään naarmuja. Ei naarmun naarmuakaan, että ihan priima. Se ihan siltä kuulostaa, miltä pitäisikin, että eiköhän me olla ihan tyytyväisiä kauppoihin kuitenkin. Nyt on sitten nuokin. Pikkuhiljaa hankitaan jotakin. Et ei muuta kuin näihin kuviin ja musiikilliseen tunnelmiin täältä tähän.